Huoltovideo. Suodatin massan, pinnan tarkistus ja täyttö. Aloita sulkemalla suodattimelle tulevan ja lähtevän veden hanat. Avaa ohituksen hana. Pura suodattimen paineet sivuputken alaosassa olevan hanan kautta. Hanasta tulee vettä, joten kannattaa käyttää astiaa. Sitten avataan yläosan korkki. Mittaa massapinta esimerkiksi rakennusmitalla. Vertaa mittaa ulkopuolella olevaan max-täyttörajamerkkiin. Mikäli massapinta on alempana, tulee massaa lisätä. Lisää massaa pieni määrä yläaukon kautta. Voit käyttää suppiloa apunasi. Mittaa massapinta uudestaan. Tarvittaessa lisää massaa, kunnes se on saavuttanut max-täyttörajan merkin. Puhdista säiliön kierre ja kierrä yläosan korkki kiinni. Käynnistä laitteen pesu painamalla kellon etuosassa oikealla alhaalla olevaa nappia, kunnes näyttöön tulee tiimalasin merkki ja pesun kestoa näyttävä aika. Avaa ensin lähtevän veden hana ja sitten hitaasti suodattimelle tulevan veden hana. Sulje ohitus. Suodatin suorittaa pesun loppuun ja on taas käyttövalmis. Onko sinulla kysyttävää Kallidus vedensuodattimista? Soita numeroon 09 374 751 tai sähköpostilla info@kallidus.fi.